tänään uuden videon pariin. Asennetaan tänään nämä Durapron skidampenerit tuohon minun freerideen ja ne minä voitin tuosta Instagramissa Slap in the Facein kilpailu. Laitan tuohon sen. Käydään asennus läpi ja että onko ne, miten ne eroaa niihin tavallisiin. Sitten myöhemmin pääsee kokeilemaan ja sitten kun vähän enemmän ajanut niillä, niin tietää sitten, että mikä niissä on ero, niin voi sitten teillekin kertoa, että kannattaako ostaa. Se joo, jatketaan siitä. Okei, eli katsotaan mitä meille löytyy tältä paketista. Niin. Tässä on vähän näkemättä, minkä näköiset ne on. En oo vielä kattonut. Kiiltä. Siellä on tarra. Ja joo, lifetime warranty. Näin, se on eli-ikäinen takuu. Niin. Täytyy ottaa se talteen sitten. Naistarroja lisää. Sitten itse tuolla. Joo. Ne on kyllä aivan jämerämmän tuntuiset mitä ne on nuo vakiot. Leveämmät. Tässä Skiidossa on muutenkin semmoset aivan semmoset höpöt ne vakiot. Ja jäykät on, että... Joo. Aletaan ottaa vanhat irti ja verrataan niitä. Saatiin kelekka tuohon pukille, niin keula ilmaan, niin käydään läpi se asennusvaiheet, että ensin niin otetaan irti tuo pultti tuosta. Se voi ottaa ihan millä vaan käsiin tai ilmakoneella. Jotain ilmakoneella, kun mulla on semmonen käytössä, niin se on ensimmäinen vaihe, niin tehdään se ensimmäinen vaihe. Eli tähän mitä tarvii, niin mutteri on 15 millin ja sitten pultti on 16 millin. Niin aakastaanpa se siinä. Sitten vaan vetään pultti täältä pois. Ja suksi putoaa tähän. Tämä spacer-holkki on sitä varten, että jos on tällä puolella, niin muuttuu suksen tuo leveys. On kapeampi, jos vaihdetaan se toiselle puolelle. Ja sitten tulee sitten vähän leveämpi. Me pidetään se kapeana, niin mukavampi sitten kantaa. Puretaan se pois, niin laitetaan samalla siihen uudet vaseliinit. Puhistetaan vanhat pois ja laitetaan uudet vaseliinit, niin samalla tehdään vähän huoltoa siihen. Mä otin tähän rätiin ja puhistetaan tää pusla tuosta vanhasta vaseliinista pois. Ei siinä paljon ole sitä, mutta me laitetaan sitten siihen uutta vähän lisää, niin ei sinne periaatteessa tarvitsisi laittaa ollenkaan, mutta laitetaan ihan vähän, että se huilaa paremmin tänne reiästä sisään ja sitten kun se siellä on kuitenkin vähän ellää, niin se on mukava sitten kun se on metallia vasten, että siellä on vähän vaseliinia siellä sisällä. Auttaa aina pikkusen. Rasvarassissa mulla on sinistä vaseliinia, mikä on pakkasen kestävää, niin oikein vähän laitetaan tuohon. Noin. Sitten levitetään se siihen. Sitä ei tarvitse hirveästi olla, kunhan siinä on vähän. Ja tää on hyvä, tää ei lähde pois itekseen. Niin. Noin. Sitten työnnetään se reikään. No ihan sama kummalta puolella sä työnnät sen, kunhan laitat. Pyöritellään sitä vähän, että se levenee se rasva sinne. Laitetaan tuohon ja sitten laitetaan tuo holkki tänne sisäpuolelle, kun me halutaan se kapeampi ski stance niin sanotusti. Vaselinin kanssa aina sotkee, niin pyhitään pois hanskasta, että ei sotkee koko kelekkaan. Pääsee helpommalla sitten. Otetaanpa tuo vanha pois. Niin. Näillä on ajettu 1200 kilometriä noin. Alkaa olla jo kulunut tuosta. Että oli ihan hyvä aika laittaa uudet sinne. Niin. Verrataanpa sitten noita molempia. Niin. Tää tulee eteenpäin. Ja niin, niissä on aika selvä ero, että pinta-alaero ja korkeusero.
niin tämä kumi ei pääse levenemään siinä suksessa paineesta. Tää pysyy siellä kasassa hyvin. Toisin kuin tämä, joka levenee ajan myötä ja painuu kasaan. Niin laitetaan tämä uusi paikoilleen ja verrataan sitten tuolle toiselle puolelle sitä, että minkälainen siinä on se suksen liike. Niin uusi kumi vaan istuu oikein nätisti sinne ja sitten lyödään tänne alle. Otetaan pultti. Pultti tuli täältä ulkopuolelta sisälle päin. Katsotaan mennään. Vähän saadaan siihen iskua. Väännetään, että se menee kunnolla. Saadaan se reikä kohdalle täältä puolella. Se kumi on sitä varten siellä, että se suksi pysyy paikoillaan ja suorassa. Se on hankala tässä ilmassa ehkä laittaa. Joo, sit meni se. Otti mutteri kiinni ja pakataan vielä sisään. Tää laitetaan käsin kiinni. Voisi laittaa pulttikonnolle, mutta sitä ei saa laittaa liian tiukkaa. Sen pitää vielä päässä liikkumaan kuitenkin siinä, niin jäykkä on tosi hyvä varmasti. Verrataanpa nyt toiselle puolelle, että tää liikkuu niinkö ihan vähän. Nyt näin. Tällä puolella on vähän rikkikin tuonne. Liikkuu moninkertaisesti enemmän tämä. Niin se ei ole sitten hyvä, kun se lähdet kanttaamaan vaikka vasemmalle, kun nyt tää on vasen suksi. Meet kanttaa vasemmalle, niin se antaa periksi näin, niin se sitten tökkää siihen ja se ei ole hyvä ikinä se. Se on parempi, että se pysyy siinä yhdessä kohdissa. Ei muuta kuin otetaan tälle puolelle vaihdetaan tämä temmi eteen ilman taukoja. Niin nopsakka. Se on tuosta aivan resu. testaamaan, niin lähti vähän pelipaikoille niin sanotusti, että missä on vähän enemmän lunta. Kaatosta poistettu pelto, niin on hyvä paikka tasainen ja kokeillaan vähän vettä kanttailla ja lähteä siitä katsoa.
tän, että paljon enemmän on hallittavuutta tähän, kun menee sivuuttaan, niin kun se suksi ei pääse taittumaan, niin se on se pysyy paremmin siinä ja eikä se lähde vääntää sitä toiseen suuntaan. Niin. Sen minä ainakin huomasin nyt, mitä nyt äkkiä tässä testasin. Joo. Tuo Diablon kytkinkitti kyllä jaksaa vettää hyvin, että joo. Jatketaan harjoituksia. 25 pakkasta. Hyi, lasit jäätyy. Morjesta. Justiin tuli ajamasta tuolla ja missä oli asennettuna Durapron ne uudet pohjakumet. Niin. Kyllä toimii aivan niin kuin se eri vehe taas alla. Että on uskomaton homma. Ja sekö huomaa siinä, kun lähdet kurvaamaan ja niin se suksi ei pääse antaa periksi ollenkaan sitä liikettä ylöspäin. Niin siinä sen kyllä huomaa heti, että kun siinä on paljon enemmän hallintaa, kun se suksi menee minne pitää suoraan. Ja sitten varsinkin kun menee vanhalle jäljelle, niin se ei pääse, se suksi niin vettää ylöspäin sitä siitä, kun se pysyy vaan tasaisena, se vaan menee siitä. Niin se on aivan huomattava ero. Ja siinä se huomasi. Ja sitten kun vähän nopeammassa vauhdissa, kun jäällä ajoo, niin kurvailee, niin ei lähde silloinkaan hakemaan itseänsä. Että se kyllä toimii aivan mainiosti. Niin kuin on mainostettukin, niin se toimii. Niin on aivan uskomaton homma.